Eli siis mä puistin vahingossa ton äskeisen pelin. Tai siis, niin. Kato Tarmo. No, Toinen on ysillä ja toinen ykkösellä ja ne on nelosarjalla. niin että tässä mä aion niinku pelata ihan oikein. Otan toi pikka tonne taakse. Sitten laitan nyt siihen. Ei tuolla reilu. Ei mulla mitään ilmapuolustusta. Kuitenkin me saatiin sen toveri. Joo, älä nyt laita mitään. Taitaa vielä visu. Mä katsoin taas, että toi lavahalli. Miksi toi mun kaveri kattoo koko ajan, että mulla on lavahalli? Olisi visun näyttää ihan lavahalli. Niin sivyisimmällä kun mä katson. Sitten vielä väittää, että se näyttää ihan lavahalli. Umbertsekin näyttää 4. Ei saa! Mä olin just voittamassa, mutta sitten tulikin. Koko ajan joku olisi tuossa peliin. Hei. Monta onlinea siellä? Monta onlinea siellä? 1. Ei kukaan voi tulla. No mun lisäksi on 1. Ei näköjään kukaan halua tulla, mutta Tarmo, mennään... Pannaan tuohon siis startte. no pelataan toinen peli sitten. Tää mun kaveri vaan kattoo jotain videoita. Niinku elojaltiin. En mä nyt tiedä kyllä mitä järkeä siinä on, mutta Kato Tare, täällä on 13 eliitsiiriä. Lumberjack, Lumberjack. Mistä se Lumberjackin tää? Pekka go! Aika sairaan nopea toi Lambert. Go Pekka! Pekka! Go!
Tuolla Mirrorilla ja tuolla noita Skeleton Armin. Että Mirrorilla ja tuolla taas. Mirrorilla ja tavallisesti niin. Mitä toi yksilövuonen voitti? Mitä vitsiä? No niin onhan sikka hyviä. No niin. Koska ne on päässyt niin huonolla levulla sinne asti. Joku niinku nyt donas mulle aikana. Ota Friendy Budlen. Mä sain Friendy Budlen. Siinä kylmä kyykärme käännös. Eli me saatiin ton toweri tuhottua. Mä pausitin vähän vahingossa siksi ajaksi, mutta Voitko? voitit. Jes, voitto. Hyvä juttu. Dekki on OOP. Tää mun dekki on ihan sikaa hyvää. Mä voisin kuvata huomenna vielä video, jos tää nyt tulisi joku special offeri, niin vois avata. Niin mulle tulikin nyt Friend Budläämään. Tää mun kaverille tuli, joku meni sen Friendbatle. Tai tuli senko. Level 7 Tombstone. Jos muukin vasta salais tulee. Tuolla tuo poisoni. No. No ei meitä vasta hauttua kukaan, mutta avataan tuo silver-chesti tosta. Kuinka paljon noi tekee damaa? Tuossa oli 600 HP. No katsotaan nyt tää yksi peli vaikka. Katot sä pelejä? Joo, mä katson tää yhden pelin. Ois totta se eteen. Nyt se ei vitti laittaa semmoista kunnon. Tääkin on tämmönen ykköslevel. Ai vitsi, täällä on lege. Tekee melkein samanlaisen hyökkäyksen kuin mä, mutta Match. Boomperin sinne. Ei voittaja toi... Mikä on näin näistä vuoden vuo? Ykkönen on. Onks toi toinen ykkösluvun? On tää toinen ykköslevel AA. Gojot ei tollasta kiinnosta. No siinä on pikkusen monta skeletona ja siihen kun laitat vielä skeleton arvo. Niin on monta pikkusen monta. Toi on muuten voitti. Skeletonien vallankumous. Liikaa skeletoneja. Mä en kyllä voittanut kyllä.
Laita. Joo, mä taian nyt lopetella tän videon tähän. No. Mutta katsotaan vielä tää peli loppuun. Jos täältä nyt Laita pause ja sitten laitat silleen, että se on loppunut. Tällä. No niin, mitä ihmettä? Tää ykköslevel on voitte. No joo, kyllä mä sen tiesin, että se voittanut. Heippa!